Okei, tervetuloa kaikille Pel täällä, ja tänään vähän... Minkä takia mä aina sanon nyt tänään? No en mä nyt tänään tätä ole pelannut, saatari. No, kuitenkin. Tällä kertaa pelasin vähän alkuperäistä Raymania, ja kerran kun mä sain vihdoinkin mun tallennusohjelmat toimimaan kunnolla tämän kanssa. Mutta siinä oli taas niitä pieniä samanlaisia ongelmia, mitä oli Rayman 2:n kanssa. Ensinnäkin se yksi tallennusohjelma, mitä mä halusin käyttää, ei toiminut. Elikkä Fraps, koska se olisi muuten lagannut pelin todella pahasti. Tääkin kyllä ehkä vaihdettaa tällaisia pieniä lagipiikkejä siellä täällä, että ääni vähän tökki. Mutta mitään ei se suurempaa. Ja sitten vielä se, että kun vihdoin sain sen toimimaan, niin sitten toi mun gamepad, millä mä pelasin tätä, niin sitten se ei toiminut. Sitten kun mä yritin sen korjata, niin sitten mä jouin asentamaan pelin uudestaan, koska jokin pieni muutos, minkä mä tein siihen ohjetiedostoon, ilmeisesti sitten söi siihen config-tiedostoon, niin sitten se söi kaikki ääniefektit pois. No, pieniä ongelmia. Eli mun pitäisi asentaa peli uudestaan ja sitten saada se tehdä samat asiat, kuten äsken kerroin, että sitten se toimisi kunnolla. Ja sitten kun minä tein tän live-kommentarin, sitten kun mä olin sen live-kommentarin saanut tehtyä, niin sitten mä vahingossa poistin sen. Koska justiinsa samaan aikaan tuli Skypestä joku viesti, niin sitten mä vähän sekoitin siinä, että mä luulin, että pistin Skypen pois, mutta mä laitoinkin Audacityn pois. Ärsyttävää. No, sitten videoon. Tässä videossa mä pelailen läpi Raymanin tätä ensimmäistä karttaosiota, mikä on muistaakseni tää sademetsä. Tää on sit se helpoin kohta tästä kaikesta. Mä otetaan sit ääntä hiljemmalle taas, kun mä en muistanut sitä justiinsa, kun aloitin. Sitten pitää yrittää muistaa se, ettei ikinä juo kahvia sitten ennen kuin aloitat kommentarioiden tekemisen. Pitää nyt muistaa sitten seuraavaksi kerraksi. Koska aina kun mä yritän jotain tehdä, niin sitten mä teen sen kaikki vähän puolivillaisesti. No, ei voi mitään, kunhan puhun kohtalaisen selvää asiaa. Okei, etkä pelistä. Elikkä tää on sitten se ensimmäinen taso, rypäs tai alue, elikkä se sademetsä. Tästä peli alkaa ja nämä on ne kaikista helpoimmat tasot. Ihan oikeasti tämä on se helpoin. Helpoimmat tasot kaikista. Tässä on vaan yksi taso, mikä on kohtalaisen stressaava niille, jotka eivät tiedä, mitä tarkalleen pitää tehdä. Mutta muuten... Tämä on ihan perus A-luokan seikkailupeli. Tää näyttää siltä, että mun pitäis vähän kroppata vielä tätä kuvaa kunnolla. Se on vähän oikealla puolella, kun olen niin täysin reunassa, niin se hävittää osaa tuosta. Voisiko tehdä pienet semmoset postilaatikkoruudet sitten siihen, että se toimisi kunnolla. Mut muuten... Se siitä editoinnin välittämisestä. Mitäs mun pitikään kertoa tästä? Mä yritän nyt muistaa sitä, mitä mä sanoisin mun live-kommentarin aikana. Tää on ihan perus seikkailupeli. Ihan hyvä sellainen. Mutta tämä osaa olla välillä niin ylettömän vaikea. Kyllä tää toimii tällä arcade-tyylisellä menetelmällä, elikkä pitää olla power-upit, että pääsee eteenpäin. Ja sitten vielä kun tässä on elämänmittari, just nyt on 6. Ja sitten tässä vähän riippuu siitä, että miten monta noita ting, sinisiä kristallipalloja oikein kerää. Ja mitä paljon sitten niitä ekstra elämäpokaaleita löytyy. Niitä löytyy myös tekemällä niitä pieniä minipeliosioita, mikä nähtiin tuossa videon alkupuolella. Mutta ne on yleensä tällaisia nopeuteen liittyviä tehtäviä. Ja tuo oli yksi niistä kaikista helpoimmista, joten siitä todennäköisesti saa sen kaikista parhaiten. Mutta se on sellainen, että se on kerta.
kerran pääsee ottamaan siitä sen pokaliin, mitä on mun. No mitäs muuta sitten taas, kun aloin sekoilemaan puheessani. Mä nyt kohtalaisen aikaisin aamusta rupeen taas selittämään tässä. Sen takia, koska mä luulen, että mulla ei ole sitten päivällä mitään aikaa sitten saada mitään aikaiseksi, kun kaikki tulevat taas tänne meluamaan. Mölyämään. Joo, pelistä. Tääkin on haettu geoge.comista, kuten mä varmaan sanoisin Reiman 2 videossa. Ja tääkin tuntuu vähän sellaiselta versiolta, mikä ei ole se kaikista parhain, koska mä ihan täysin tiedän, että on olemassa toinen tästä parempi versio. Tiedän se ihan tarkasti, koska mä oon pelannut sitä. Jos mä oikein muistan, sen nimi oli Rayman Gold. Gold-versio tästä. Missä oli huomattavasti enemmän tasoja, kaikki samat ääniefektit ja muut, mitä oli tossa pleikkariversiossa, plus sitten ne muutamat eri ääniefektit, mitä tässä versiossa nyt kuullaan. Sitten sellaisia pieniä puhekohtia. Ja tässä sitten on sellaisia pieniä värikartan muutoksia sitten, ainakin yhdessä pomon tappelussa tuossa videon loppupuolella. Se oli ihan sama, mikä oli siinä pleikkariversiossa. Eikä myöskään sama, mikä oli siinä Rayman Gold-versiossa, mikä mä muistaakseni lainasin sen kirjastosta kerran jostain täältä Lappeenrannan kirjastosta. Mä en muista, kumpi se nyt oli. Se joko oli toi maakuntakirjasto, tai sitten se oli toi, mikä oli lähikirjasto tossa Lauritsalla. Lähikirjastosta. Jommasta kummasta niistä. Niin mulla on vähän ihmetyttä, että minkä takia GeoGee ei löytänyt sitä Gold-versiota tästä. Koska se olisi ollut huomattavasti parempi kuin tämä. Ei sellainen huomattavasti, mutta siinä oli huomattavasti enemmän tasoja. Siinä oli ainakin yksi ekstra taso, muistaakseni tossa. Musta oliko se ensimmäisessä vai toisessa kentässä? Jommassa kummassa niistä oli yksi lisätaso, mä muistan sen ihan selvästi. Ja muistan, kun mä pelasin Rayman Goldin, pääsin tuohon yhteen pomotaisteluun. Mä en sit siitä eteenpäin päässyt, koska se oli niin älyttömän vaikea. Niin. Joo, nyt taas sekosin aiheessa. No, missäs mä nyt olinkaan taas? Varmaan selitin justiinsa nähdä, mitä mä äsken selitin tossa videon alkupuolella ennen tätä ensimmäistä pomotappelua, vai puhuinko mä sitten vaan tän jälkeen. Taisin puhua siitä vasta tän jälkeen. Tuo loppu. Ja tästä. Juu, tässä jo vieläkin. Joo. Tästäkin puuttuu noita tiettyjä ääniraitoja. Mä en tiedä minkä takia. Onko se joku se config-tiedosto pielessä vai jotain, vai onko niitä edes tässä peliversiossa. Kuitenkin tuntuu siltä, että tästä puuttuu ihan selvästi jotain. Mikä kyllä vähän ärsyttää, koska mä tiedän, että siitä on se parempi versio jossain. Jos mä oikein rupeisin arvostelemaan tätä, niin sit mä varmaan ehdottaisin enemmän, että käy etsimässä jostain sen Rayman Gold-pelin. Toisin kuin hankkisi tätä vai geoge.comista, ellei sitten välttämättä halua sitä. Geoge.comista tän saisi kohtalaisen haavalla, mutta mä en tiedä, mistä kyllä sitten löytää sen Rayman Gold-version. Referi saattaa löytyä jostain, en tiedä, Amazon.comista, en oo käynyt kattomassa. Musta jostain sellaisesta variaatista siinä saattaa löytyä. Mutta en ole täysin varma asiasta. Ja siinä mä kuolin äsken omaan typeryyteeni taas kerran.
Tämä on sellainen peli, missä ajoitus on kohtalaisen tärkeä. Pitää tarkalleen ajoittaa kaikki, mitä sä aiot tehdä. Muuten sä todennäköisesti kuolet. Mikä tulee sitten olemaan ilmiselvää yhdessä kohdassa tämän lisäksi. Mitä tämä nyt olinkaan sanomassa? Elikkä jos löydätte jostain sen Rayman Gold-versioon, mä kyllä varmaan ehdottaisin enemmän, että hankkisitte sen. Tai lainaisitte sitä kirjastosta, vähän riippuu siitä kumpi nyt toisi. Mä vaan ehdottaisin enemmän, että hankkisitte sen kuin tämän. Koska siinä on Gold-versioissa on enemmän tasoja ja kaikki mahdolliset ääniefektit ja muut, mitä oli siinä. Pleikkar-versiossa plus sitten ne tietyt lisääninäyttelykohdat, mitä tässä PC-versiossa on. Niin se olisi kyllä vähän parempi ostos ehkä kuin tämä. Tämä on pienellä marginaalilla. Jos ette oikein välitä siitä ja haluatte sellaisen ihan peruskokemuksen, niin sitten tämä. Siitä vaan. En mene antamaan minkälaista ohjakirjaa enkä ala selittämään sitten, että minkä takia se mukaan olisi parempi, koska siitä on niin helvetin kauan kuin viimeksi pelasin sitä. Niin... enkö todellakaan muista sitä paljon. Muistan sen, että siinä oli kuitenkin enemmän tasoja ja siinä oli kaikki ääniefektit ja muut. Kun pleikkariversiossa plus sitten ne mitä kuuluu tässä. Ja mä toistin itseäni jälleen kerran 5 kertaa peräkkäin. Jep. Tää on se kohta, mitä mä ensimmäisen kerran peläsin. Tää oli se kaikista ärsyttävin kohta koko pelissä. Joo, tätä kun mä ensimmäisen kerran pelasin, niin tää oli niin helvetin ärsyttävä. Silloin kun pelasin tätä ensimmäistä kertaa pleikkarilla. Se oli silloin kun mä olin jotain semmonen vähän päälle. Se oli joskus... ensimmäisen koululuokan aikoihin, joskus silloin, kun mä ensimmäisen kerran pelaan niin tätä. Niin se oli vähän niin ja näin tässäkin. Ashia. Sekin oli kohtalaisen kauan aikaa sitten, mutta mä kuitenkin jotenkin muistan, että miten tässä piti mennä. Se jotain sellaista, että vaikka mieli unohtaa, lihakset eivät tuohda. Ja tuossakin mä reagoin nopeasti ja löin ensin. Sitten se menikin ohi. Tuossa oli toi yksi pokaali ja justiinsa ehdin ennen kuin vesi oli liian korkealla. Mä en oo tahallani pro, mä vaan muistan kohtalaisen hyvin kai. Tässä mä vahingossa hyppäsin sivuun. Tätä kuitenkin varoa, vaikka noilla jätkillä on noin jättiluumat päässä, niin silti satuttaa, jos menet liian lähelle. Sen takia mä hyppäsin mahdollisimman nopeasti pois ton yhden jätkän viereltä. Tuo on aina hauskaa katsottua jostain syystä. No, mitäs kyllä tässä sanoisi vielä? Se on vielä semmonen reilu 20 minuuttia aikaa jäljellä. Päätin tehdä niin, että mä pelasin koko tän ensimmäisen kenttäosion läpi. Kuten mä sanoin, tottais toistin itseään. Ohoja. Pitäisikö selittää vielä? Koska mä en nyt oikein tarkalleen muista, mitä mä Silvio-kommentarin kohdalla tein. Enkä mä nyt oo sillä tuulella, että mä jaksaisin koko tätä pätkää vetää uutena kommentarina päälle. Niin no. S-
Saattaa olla niin, että mä saatan ehkä yrittää selittää jotain johonkin tohon. Tän kentän loppuun asti. Tässä kohtaa mä nyt yritin mennä toiseen bonustehtävään, kun mä muistan, mikä tää oli. No. Tämä oli se yksi kaikista ärsyttävimmistä kohdista. Tässä taas ajoitus on sellainen tärkeä. Pitää olla kohtalaisen tarkkaa ajoituksessa tässä kohdassa. Mutta sä putoat koko matkan alas. Siihen kohtaan, mistä sä et pysty enää sitten jatkamaan. Mut kun tää on ensimmäinen peli ja sitten Ryman saa niitä voimiaan takas. Voimiaan. Mitä mä nyt taas selitän. Ryman saa niitä voimiaan sitten tasaiseen tahtiin. Riippuen siitä, että mitä... Minkälaisia tehtäviä sitten suoritat sitten tässä ne tasot? Tasot? Mitä tasoja suoritat loppuun? Hittolainen. Niin, ei ole vielä kaikkia tuohon. Joitakin kohtien läpäisemiseen tarvii sitten ne kaikki. Elikkä joudut vähän astelemaan takaisin. Mutta kaikki. Että saat kaikki. Voi saatari. Niin. Kovin laiskasti taas mä teen tätä videota. Moi voi. Ja tässä kohtaa nyt sitten tullaan taas huomaamaan se, että miten tärkeä ajoitus tässä pelissä oikein on. Tää on vaikea. Tää on huomattavasti vaikeampi kuin mikään muista peleistä tähän asti, koska... Taas se ajoitus. Kuten mä olin sanomassa, niin tää on yllättävän vaikea, koska tää on vanhaa koulukuntaa tää peli. Se on niin vaikea, että vaikka jos antaisit tän jonkun saatanan kodionnelle, vaikka ne... eivät todennäköisesti edes tiedä, että mikä vittu tämä on. Koska eivät edes tiedä omaa nimeään saatari ilman mitään apulappua. Niin, ne eivät kuitenkaan pääsisi tästä puusta pidemmälle, koska ne eivät ole tottuneet näin vaikeisiin peleihin. Olisi kiva antaa sitten jollekin kodionnelle vaikka tämän pelattavaksi. Katsotaan, että miten kauan kestää ennen kuin rage quitti. Mä veikkaan, että kohtalaisen nopeasti se on jo 2,5 minuuttia kestää sen. Koska tämä on seikkailupeli. Tämä ei ole räiskintä, tämä on seikkailu. Se on ihme juttu, että seikkailupeli on nykyään on melkein sama juttu kuin räiskintäpeli. Mikä tarkoittaa sitä, että mitään erityistä ei tapahdu. Ei mitään luomista. Mitään sellaista kunnon tunnelmaa siinä, että se tuntuu joltain kunnon seikkailta saadaan. Kuten miltä tääkin tuntuu just. Ja sitten mä epähuomiossa, mä kuulin, että tuolla ylhäällä oli jotain. Niin sitten mä rullasin tuolla lummilla takas tänne, mutta siellä ei ollutkaan mitään. Ja sitten mä pääsin menemään alas. Joudun sitten ylittämään taas ton saman kohdan uudestaan. No. Kuten mä olin sanomassa, seikkailupelit. Niin tää on seikkailu. Tää ei oo mikään semmonen, mene kohdasta A, B, ammu jokaista, mikä tulee eteen. Se on ihme juttu, että nykyään sit sellaisessa kuvataan seikkailupelejä. Säälittävää sinänsä, että huomioit kaikki ne parhaimmat pelit. No juuri niitä, mitä kukaan ei enää muista. Kuten tämä. Olis niin kiva
tämän lisäksi pelata jotain sellaista toista vanhan koulukunnan peliä, mikä tuntuisi tällaiselta samanlaiselta kunnon A-luokan seikkailulta, eikä vaan sellaiselta mielettömältä putkijuoksulta. Ja tossa mokasin aika pahasti. Ja sitten siinä oli se yksi Skype-viesti, mikä mut sekoitti pahasti. Ja mä tein tätä joskus illalla siihen 9 aikoihin, kun mä olin ollut hereillä jostain 6 saakka. Niin se meni vähän pieleen. No, kaikki aivoissaan. Nyt tässä on enää semmonen reilu vähän päälle 10-12 minuuttia ehkä aikaa. Tai nyt tehdä niin, koska minua väsyttää niin pahasti. Minun pitäisi saada sitten ehkä tää video tehtyä sen takia, koska se live-kommentari vahingossa poistettiin. Mä sit varmaan teen sitten niin, että mä varmaan lopetan puhumisen. Jatkaan sitä sitten uudelleen. Lopetan puhumisen vaikka tähän. Joo, sitä mä yritin sanoa. Nyt sekoilen sanoissani jälleen kerran. Tää oli kyllä pikkasen järjestävää, kun mä nyt saada tätä plummia menemään. Yhteen suuntaan, mutta se aina päätti mennä justiinsa siihen väärään suuntaan. Sitten mä ootan, että se spoonaisi uudestaan siihen, eli pitää vähän siirtyä pois ruudulta. No, mulla ei oikein tajalla enää mitään muuta selitettävää tässä. Lainkin sitten tehdä niin, että mä lopetan kommentarion tekemisen tähän, ja sitten jätän vaan katselemaan ja kuuntelemaan, mitä tapahtuu. Tehdään niin. Vaikka tässä on ollut Rautanait, kiitti. Ja hei, ja nauttikaa tästä loppuosiosta. Koska siinä saattaa olla säälittävä fail horisontissa. Thank you.